Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you. Come along. Moro vaan kaikille, meikäläisen nimi on Jonttu Loks ja tervetuloa uuteen videoparintaan. Miten aiheena on? Sata ropisee. Joo, just kun mä istaisin ja lopetin äsken sen video ja alkoisin pleikkariin, niin eikö silloin mennyt satamaan? Ja toi on saten ääni. Että joo. Kyllä aion sataa. Joo. Onneksi kävin näyttää, että missä kunnossa toi talon maalaus on. Joo. Nyt sä rupes satamaan kunnolla. Kasko ei vielä ukkosta tai mitään. Ehkä mä en mene tänä tätille. Jos menisin, niin mä kastuisin nyt. Niin. Juu, ei. Miksi tänä pitäisi sataa? Joo. No, katsotaan, jos huomenna menis. Jos silloinkaan... Ja mä sitä käynnistin uudelleen. Mä luulin, että mä käynnistin se, kun laitoin järjestelmään lepotilaa. Joo. Hyvin toi asenteluprojekti menee. Nyt ollaan jo... Mä olen nyt laittanut VV2 ja MV2 ja nyt sitten laitan Infinity Warware. Siirry lepotilaan. Noin. Joo. Mut joo. Se oli sitten moro. Tila kanavaa!